nyt tämän tunnin aikana kokeilla noita kahta eri rengasseosta, ja se saattaa johtaa juuri siihen, että välillä nähdään sellaisia kierroksia, että voi vähän ihmetellä, mikä on, ettei auto kulje, mutta siellä saattaa silloin olla auton renkaana juuri se seosrengasta, joka ei toimi välttämättä niin hyvin kuin toinen seos. Siinä kävi myöskin Red Bull Racingin Vitantonio Liutsi pyörähtämässä, ja nyt ei olisi kyllä, kun Red Bull Racing jo menetti kuitenkin David Coulthardin panoksen tältä päivältä, niin Liutsin pitäisi jotenkin saada pidettyä tuo viivojen välissä tuo auto, mutta aikamoista haparointia oli ensimmäinen tunti, ja vähän haparoinnilta se näyttää tässä toisellakin tunnilla. Ainakin toistaiseksi jostain kumman syystä. Mulla ainakin ollut suuri pettymys on ollut Vitantonio Liutsin esitykset sekä kisassa että tai kisoissa, ne kisat, mitkä hän pääsi ajamaan, kuin myöskin näissä kolmannen auton hommissa.